Moi Juha. Vuotaako katto? Tässä ensihätään. Ennen kuin laitetaan katto kuntoon. Varkaudessa on ollut maailmanluokan teollisuutta jo yli 210 vuotta. Ja teatteria on tässä talossa tehty jo 112 vuotta. Vaan teatterin katto vetelee nyt viimeisiään. Ja sen huono kunto uhkaa koko teatteritoimintaa. Varkauden kauppakamari-osasto on mukana kattokuntoon kampanjassa. Teollisuus ja teatteri, ne ovat osa varkautelaista identiteettiä ja hyvää elämää. Me haluamme varmistaa, että näin on myös jatkossa. Tule sinäkin mukaan kattokuntoon kampanjaan. Varkauden tulevaisuus syntyy tämän päivän teoista. Laitetaan katto kuntoon. Ja turvataan yhdessä teatteritoiminnan tulevaisuus Varkaudessa, sillä Varkaus on parhaus!